Dori, tällään tää lauantai-ilta on mennyt, että kävin äiten luona korjauttamassa nää toppahousut kävin korjauttamassa tossa ja ulkoiltua nyt ei tullu. Mä selitän, että miksi mä en ulkoillu. Kaikki siellä kiinnostaa, että mä sen ulkoillut tänään, voi voi. Ei piereskelty. Eli tässä on nää toppahousut. Ne korjattiin täältä sisältä. Kun oli täältä rikki. Kun oli täältä mennyt rikki täältä edestä. Sauma on korjattu. Tässä toi sauma on korjattu. Tosta se sauma on korjattu. Sitten noi leikattiin tonne, kiristettiin toi. Ja tohon kiristettiin tämmönen. Että tänne laitettiin tämmönen kuminauha lisäksi. Sitten laitettiin tällainen, että mä kiristän ne tällä jalkaan. Että toi kiristyy sitten tonne, kun kiristää lisää näitä, niin se kiristää tolla hyvin, tolla kiristyksellä. Toimii loistavasti. Nyt mulla on toppahousut kunnossa. Siitä 5/5. Sitten mä sain tohon sen lakanahon, tai sen suojapeitteen tohon sain. Siihen. Sitten mä kävin tolla Klaas Uussonilla kävin touhuamassa, tai kävin siellä. Ostin sieltä itselle tällaisen kynän, millä mä voin kosketella. Tää on kosketuskynä tohon tablettiin, toimii loistavasti tabletissa, niin sanottiinkin, että tää toimii tabletissa. Kosketusnäyttökynä style, ei enää naarmuja tai sormenjälkiä kosketusnäytöllä. Tarkasta kynästä saa hyvän otteen, pehmeä ja sopii, kuulemma sopii hyvin toi kynänpää. Voi tällä sitten tuolla tablettia käyttää kynällä sitten. Sellainen tuli, sitten tuli hommattua tämmönen elokuva. Hinta on siinä. Tämmönen elokuva tuli hommattua kuin Häirikön tekijä elokuva. Voi olla hyvä elokuva. Tässä on loistavat näyttelijät. On toi Eero Ritalaa, on Tommi Korpelaa, on Jani Volasta ja on muitakin hyviä näyttelijöitä. Tää voi olla hyvä. Sellainen tuli hommattua. Vaikka leffoja ei pitäisi enää ostella yhtään, mutta se tuli ostettua. Sitten mä ostin omilla rahoilla, tai mitä mulla oli rahaa, niin ostin hammastahanaa, ostin. Sitten mä ostin, kun mä tarvitsen tähän, nyt kun mulla on sitä parsapalsami loppu, että saa parran ajaa, sen saa kosteuttaa, niin sille löytyi Nivealta. Tällaista parsapalsamia löytyi. Miesten kunnollista parsapalsamia täytyy olla, jos sitten partaa ajelee, niin ei iho ole punainen ja ärtynyt, kun sit mä en voi ajella kohta partaa, jos se tulee niin kipeäksi, että sille ei voi mitään näyttää, kun kirvelee niin perkeleesti iho, jos sillä ajelee partakoneella, niin tuntuu jo nytkin jo kaulassa, että kaulaa kirvelee siihen malliin, kun kaula on ajellut partakoneella, että ei enää voi kohta ajella partakoneella, pitää se parta kasvattaa takaisin, kun ei voi ajaa. Jos tää auttaisi siihen ongelmaan, että nyt voidaan pitää jonkun aikaa tällaista lyhkästä partaa, niin voidaan sitten käyttää parsapalsamia saman tien löytyi, tällaista onneksi löytyi. Ja siinä on alueveeraa ja muuta hoitavia ainesosia. Sitten mä ostin itselle tätä. Mä oon tykännyt tästä L'Orealin Men Exporttia tätä. Oon tykännyt tätä, otin. Sitten mä otin taas tän toisen Dry Non-Stoppi, ja tämän otin. Tätä mä oon nyt käyttänyt tätä. Tää on ollut loistava tämä. Niin on sitä nyt käyttänyt sitten, ja tällaisia tuotteita on tuli sitten hankittua. Tullut hankittua sitten, ja mitäs muuta? Sitten mä ostin vähän salaattiaineksia. Tossa ja äiti väsäs nopeesti. Sitten mä ostin pari friisifruttia tuli otettua siihen. Sitten mä otin mustikkakeitto mulla on, mutta sitten mä otin mustaherukkakeiton.
sen mä otin sitten siihen ja katsotaan sitä salaattia, minkälaisen salaatin säkkiä väsäs nopeasti tosta, kun tämmösen salaatin se väänsi nopeasti. On loistava salaatti. Loistava salaatti toimii loistavasti. Viis kautta viis. Sellaisen salaatin teki nopeasti väsäs. Ja tämmöset jutut. Niin ja sitten tota mä olen maistanut tossa. Tätä olen maistanut tässä. Tää on loistava juoma. Tämä appelsiini toimii. On tää ehkä se kun moron appelsiini juoma on paljon parempi, mutta ei tämäkään mikään Pekkaa pahempi ole. Että kyllä toikin menee. Ei oo semmonen laimennettu, mikä oli se päärynä. Ei oo niin laimea kuin toi päärynä. Jos sitä kohta keittelisi iltakahvit tähän väliin tässä ja sitten tapahtui semmoinen, että äiti vei multa talvikengät pois. Multa vietiin, ne otti ne talvikengät omaan käyttöön, itsellensä otti talvikengät käyttöön. Ja sitten kävi samalla, kävi semmoinen tapaus, että se vei ne mun talvikengät, mikä se osti talvikengät mulle, mä näytin ne talvikengät, se osti sellaiset, mutta sitten kävi Tokmannilta kävi semmonen säkä, kun mä kattelin talvikenkiä, niin kattokaas. Löytyy talvikengät. Niin on tämmöset vähän niinku ulkoilukengän malliset, vähän niinku kesäulkoilulenkkarit, niin nää on tällaiset paljon paremmat, mitkä ne aikaisemmat talvikengät ja kokokin on oikein sopiva, 43. Edelliset oli 42 koko, nyt mahtuu laittaa tavallisen sukan ja villasukan tänne, nyt on se villasukka vara näissä kengissä. Yes. Ja lähtöhinta oli 30, ja nyt ne oli alennettu 12 euroon, alennettu talvikengät. Mikä löytö! Kyllä nyt kelpaa sitten, että voisi sanoa, että pistetään rahat kaljoihin ja muihin hömpötyksiin ja ei osta talvikenkiä. Niin nyt mä ostin sitten talvikengät. Nyt voin sanoa, että ei laitettu rahaa mihinkään oluisiin ja mihinkään leffoihin ja muihin, että et ostanut talvikenkiä kun rahaa oli, niin nyt mä ostin talvikengät. Niin siinä on talvikengät ja maksoi vaan 12 euroa. Nyt ei tarvii sitten siellä poksutella leukoja ja kirjoittaa kommenteissa ja huudella sieltä, että et ostanut talvikenkiä, kun oli rahaa. Pistit rahat vaan viinaan ja muihin hömpötyksiin, viinaan ja elokuviin. En laittanutkaan. Näin, tällainen tapaus. Nyt saatiin kunnon talvikengät ja noilla kun lähdetään huomenna ulkoilleen, niin johan lähtee, kun hippulat vinkuu, kun ulkoillaan, juman kautta. Nyt ei pitäisi varpaat olla sellaiset, että varpaat olisi mutkana, kun eikä tuu rakkoja jalkaan, kun liikutaan noilla. Mikä säkä, kun mä menin Tokmannille, niin kyllä löytyi hyvät kengät. Huhhuh. Tää päivä oli ihan 5/5 päivä, kun löytyi just niitä, mitä mä hain. Nyt sai sitä parsapalsamia naamalle, talvikengät tuli ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Tällässä tähän lauantai-iltaan, että tämmönen tapaus tällä kertaa ja tällaiset löytöostokset tuli löydettyä nytte. Klaas Uussonilta ja sitten sieltä Tokmannilta. Ja sitten kävin tuolla Prisman kaupassa. Näin, tällaista ei tähän, tämmöiset ostokset tällä kertaa ja näihin kuvia tunnelmiin. Ja nyt on ulkoiluvarustus 5/5 näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.